pohjassa kaasu? On, anna mennä vaan. Se on liian vähän virtaa jo. Oota vähän, odota Lenni. Noniin. Säädetään vähän se, että saa antaa enemmän kaasua. Noniin. No nyt. Panna kaasua vaan. Enemmän kaasua Lenni. Onko kaasu pohjassa? Okei. Noniin. Sitten muista katsoa eteenpäin koko ajan. Paina kaasua. Noniin. Älä aja niin hirveän kovaa. Kato taavittumaan siellä.